mä en nyt auta sua, Vauli. Okei. Seisot nyt siinä. Älä lähde nyt mihinkään. Älä lähde nyt mihinkään. Niin, seisot siinä vaan, kun toinen on hermostunut siellä autossa. Niin. Joo. Sä oot nyt uudessa paikassa. Oot ihan uudessa paikassa, joo. Joo, kuvataan sun silmää, kun ei nyt oikein muuta yletytä kuvaa, kun sä oot niin lähellä meitä. Joo. Noin, sit pysäytä. Noin, ja sit hyppää vielä kerran alas ja ylös. Ai, tässä on liukasta. Noin. Vielä kerran ylös. Se haluu takas auto. Ei halu Ouluun, haluu sinne autoon. Hyvä, noin se on hyvä. Sit nosta jalat. Noin. Etujalka. Noin. Sit näitä hampaat. Et nähdään, ettei ole liian vanha. Tähän näyttää, että on nuorempi. Ei ainakaan ollut liian vanha. Ja nyt me päästettiin se irti. Ekan kerran meidän pihassa ja sinne se lähti. Noin. Okei, okay, niin sä jätät mulle. Kauan se oli, Pauli, pysähdy vähän niin haastattelu. Kauan se oli ollut teillä? No, mä luulen joku 5 vuotta. 5 vuotta. Okei. Okay. Hyvä juttu. Niin. Se menee Ouluun. Tyttö on 8 ja äiti ratsastaa myös, niin kyllä pärjää. Pärjäävät varmasti. On se ihan pikkulapsi. Okei. Okay. Hyvä juttu. On se kiltti. Kato vaan. Se on nätti. Tule pois. Tule. Ai, tule vaan. Tule vaan. Mennään talliin sisään. Tuu vaan tänne pois, tuu. Pauli vie sut talliin. Tule. Ei siellä kannata olla, siellä on vähän liukastakin. Joo. No niin. Pannaanko tonne tai jonnekin? Pannaan sen Eestinponin viereen, sen Aramiksen viereen. Tuo Aramikponi. Pannaan sit seuraavaan. Onko se seuraava voi olla tyhjä? Toi kolmas boksi.